Ajan vielä ton matkan takas, koska toi oli hirveän rasittava toi matka. Mutta niinku, kyllä mä sen ymmärrän, että jos ajaa piilopirtille, niin ei se nyt ihan siinä Kehä Kolmosen lokkaa sitten. No sä ajat siitä, mä oon sitä mieltä, että sä ajat niin kun, riippuu tietenkin, että mistä päin Helsinkiin sä tulet. Niin, Itä-Helsingistä vielä, että siitäkin tulee vähän lisämatkaa. No joo, siis mä kävin ite sillä lailla, että mä asun ite tuossa Ruumonmyllyllä. Elikkä niinku just ennen tavallaan, no siinä tässä Lahdentien varressa joka tapauksessa, että mulla on 4,5 kilsaa on Hämeenlinna ihan torille keskustaa. Niin mä kävin ite, mä olin Paulikilla töissä, eli mä kävin Vuosaaressa. Okei. Vuosaaressa ite duunissa. Täältä? Joo, Hämeenlinnasta, joo. Okei. Eli niin siihen tottuu niinku sitten. Joo, ja sit se on tiedätkö, sellainen, että mulla meni duuniin sillä lailla, että talvella mulla meni tunti 20 maks, ja kesällä se meni tunti 10. Joo. Että sit monesti kun noi oli aina niinku, että niin kun sä tuut sieltä maalta, että ihan monelta sä oot herännyt ja näin, niin joo. Mua rupesi nauramaan sitä, hei, että koska sä oot lähtenyt duuniin. Se on sama aika kuin Lauttasaaresta menee ruuhka-aikana. Joo. Mun matka niin koko ajan meni eteenpäin ja se, että Kehä Kolmosella mä menin aina ruuhkia vastaan kuitenkin. Niin sä et koskaan joutunut ruuhkaan oikein. Niin. Joo. Et ei se sitten, jos ajattelee, että tunti 15, sä ajat tänne semmosen tunti 40, no joo, tunti 40. Joo. Joo. Ja sitä paitsi oon mä etsimässä rivitaloakin, että ehkä me voitais muuttaa sit tohon pohjoispuolelle. Niin sit se olisikin jo nopeeta. Kyllä. Mm. Niin, mutta ei tässä varmaan aurinkoa voi ottaa ennen kuin kaataa puita. Oikein. No siis mä teen omalla mökillä sillain, että mulla pitää olla aakeita ja mä en ymmärrä, että jos on vettä, niin mä en ymmärrä, että siinä pitää olla semmoinen pusikko, että mä en näe sitä vettä. Ja sitten se, että mulle ei paista aurinko, että tähän tekee... Niin sä vetäsit tän niinku... Joo, siis mähän oon omalla mökillä kattonut sillä, että kun mä istun siinä, mä katson, että toi lähtee, kaikki ne, mitkä varjostaa sitä aurinkoa. Niin just, eli joo. siis periaatteessa Niinku tosta. Toi. Ai niin, ettei joka puuta tarvi kaataa. Joka puuta tarvi ne isot kaataa. vaan siitä, tai ei tommoset. Sun tarvi siis, sä oot hyvin pitkälle kuule, kun sä kaadat ton männyn, ton. Niin sit niin se on jo auki. Pitkällä. Jo aivan. Siis sehän on tästä jo auki, se paistaa koko päivän täällä. Aivan. Joo, ei se tosiaan tarvikaan ihan kaljuksi vetää. Ei. Joo. Ja sitten semmonen, että tässäkin tiedätkö ton pienen tommosen lepikon ton, mikä on pientä tämmöstä Niin. ja niinku alimpia oksia näitä. Joo. Niin niitä nappaa pois, niin sä saat tästä ton veden näin. Ai niin, ei tarvitse kaataa puita, vaan kattaa ne oksat siitä. Niin, aivan, joo. Niin sä näet tästä, sulle tulee ihan täys näköyhteys tonne. Aivan, joo. No mä kuvaan tuossa sisällä vielä vähän, niin Joo. Niin Onko ihan sovi? Mutta se niin kyllä se sit on se sit kuitenkin, että kyllä siihen nyt uimaan pääsee. Niin. Mm.
Niin mitä veneellä, Niin, että jos että sit jos haluu jotakin, tietsä, noita... vesiskootteria tai... Niin, se on tässä vaan se ongelma, että kyllä sitten... Ne on kielletty. Joo, ja